Mitä Ilvi Kurmani? Ilvi Kurmani. Ja niin monesti toivottiin, mutta tällä kertaa Ilvi diktoi. Protestilauluja! Protestilauluja lauletaan keskustassa. Rikokafeen edustalla. Rikotaan lakia niin kitusti. Kuntin päättää. Toukokuun tänä meidän pää. Kuntin päättää. Toukokuun tänä meidän pää. Vaiko ei? Ja jossakin rajan toisella puolella ei tasaa lennokkeja eikä mitään paperisia. Siellä vaan valvotaan Suomen ilmatila, jossain vaiheessa se rikottaa. Kuntin päättää. Kuntin päättää. Kuntin parantaa maailman politiikkaa, jos politiikkaa. Ei länsimaalaisille luottaa! Ei meillä oikeesti oo, ei mitään saumaa oo. Ei oo mitään saumaa. Kysytään suomalaisille. Ei kannatoo. Sanoi vittu, ei oo. Putin päättää. Putin päättää. Koko pommi tänään meidän päällä. Putin päättää. Koko pommin tänään meidän päällä. Tänään. Ja jossakin, Suomessa todellakin on